Verkkopankkiiri on ihan varainhoitoa verkossa. Se on hyvin yksinkertainen asia, mutta tarjoaa asiakkaalle samanaikaisesti todella laadukasta varainhoitoa. No verkkopankkiiri sopii itse asiassa kenelle tahansa, joka vaan kaipaa apua ammattimaisilta sijoittajilta. 30 000 euroa se minimisumma, mutta siitä ylöspäin ihan todella joustavasti. Verkkopankkiiri on ainutlaatuinen sen takia, että saat käyttöösi sinun sijoituksia hoitamaan erittäin kokeneen ammattilaisten tiimin, joka hoitaa Suomessa myös Suomen suurimpien yritysten sijoitusvarallisuutta. Käytännössä asiakkaan ei tarvitse tietää mitään sijoittamisesta, kun hän ottaa verkkopankkiirin käyttöön. Evli tekee päivittäiset ratkaisut sijoituksista. Pitkän asiakassuhteen salaisuus on varmaan siinä molemminpuolisessa luottamuksessa. Asiakas uskoo, että Evli kullakin hetkellä markkinoilla tekee parhaansa ja pyrkii turvaamaan asiakkaan varat ja saamaan mahdollisimman hyvää tuottoa samanaikaisesti. Ja samanaikaisesti Evli tietää, että asiakas luottaa, jolloin siitä syntyy todella läheinen yhteistyösuhde. Evlissä on parasta se laaja osaaminen, mitä tänne on kiteytynyt. Eli on hyvin paljon erityyppisiä henkilöitä töissä, mutta yhdessä siitä tulee todella suuri voimavara, kun yhdistetään kaikki tämä osaaminen. Evli saa hyvin usein kiitosta hyvästä ja ammattimaisesta palvelusta. Me tehdään joka päivä töitä sen eteen, että me saataisiin tätä kiitosta nyt ja jatkossakin.